No niin, Kiekko Vantaa KK-peli. On pelattu toinen kotipeli ja vieläkään ei Kiekko Vantaa saanut pistetiliä kotona auki. Ottelu päättyi 3-2 vieraiden voittoon. Ja vieraiden päävalmentaja Juha Juujärvi, jos sä aloitat vaikka yhteenvedolla, miten sä näit ton matsi? No kiihkeä peli, että kyllä nuori joukkue vastassa, mutta todella nälkäinen ja teki hyvin töitä, puolusti terävästi ja tuli maali edustaan 2 eka erää varsinkin todella voimakkaasti. Ja sillä niin kuin 1-0 johtoasemassa, niin olisi ollut jopa paikat yliomalla tehdä. Me hölmöönti otettiin jäähyjä ensimmäiseen erään ihan liikaa ja paikat tehdä 2-0:ankin, mutta meillä on AV-pelin kanssa ollut vähän takkuamista, mutta tänään me taisteltiin hyvin alivoimalla. Tehtiin siinä hyvin hommia ja pystyttiin pitämään lukemat niissä. Ja sitten tärkeä tasoitusmaali. Toiseen erään ehkä meidän pelistä pikkusen rentoutui sen johtomaalin myötä ja saatiin jollain tavalla niin kuin se oma kiekollinen peli niin kuin hyödynnettyä. Et kuitenkin vielä aika hermostunutta ja tukkosta on niin kuin hyökkäyspelin osalta, mutta kuitenkin puolustus säilyi läpi ottelun. Niin kuin paketissa räpättiin hyvin ja annettiin painetta silloin, kun oli paineen paikka. Ja se työmäärä niin alkaa olla sillä tasolla, mitä vastustajalla. Että se nyt on tietysti minimivaatimus, että tehdään saman verran töitä kuin vastustajakin. Mutta että kyllä meillä edelleen niin kuin siinä on parannettavaa. Ja kun pelaajat niin kuin tekee sitä paremmin, niin ne alkaa saada palkintojakin. Niin se tavallaan motivoi itse takakarvaamaan ja taistelemaan ja ajamaan sinne maalille. Että tämmöisiä niin kuin jääkiekon perusjuttuja, että liikaa ehkä ollaan nyt sen kiekollisen pelin vankina oltu tuossa. Kolmas erä oli todella fiksua pelaamista meiltä, että sit yksi suora hyökkäys ja siitä ripari ei maali ja sit aloitustappio ja sen jälkeen siitä kavennusmaalia tuo loppu sitten. Otettiin yksi hyvä jäähy, pelattiin siinä maalidustassa todella kova. Nickerson sen viimeisen 5 sekkaa ja esti sen toisen riparin, ettei pääse hakkaan tasoihin peliä. Et iso voitto meille tietysti ja toivottavasti vapauttaa tuota hommaa, mutta niin kuin sanoin, niin vielä on kuitenkin aika pahasti vaiheessa. Kotijoukkue oli tänään aggressiivinen ja taisteleva, niin kuin sanoin. Sitten Kiekko Vantaa päävalmentaja Pekka Kangasalusta. No joo, onnittelut KK:lle, että pelasi kypsän pelin. Me oltiin varmaan jollain tapaa, mä näkisin, että me oltiin alkuun, tai aika monissakin paikoissa oltiin freshimpiä. Reagoitiin ehkä paremmin, päästiin irtokiekkoihin. Mutta semmoinen viimeinen rohkeus siitä puuttui ja niin kuin Jupe sanoi, niin se oli mallikasta trappipelaamista, kärsivällistä oman pään puolustuspelaamista. Te ei ihan päästy sitten ihan semmoiselle laatupaikoille, mitä haettiin. Ja siinä varmaan kokemus näkyi sitten heidän pelaamisessa. Mutta tappiosta huolimatta, niin mä luulen myös, jos tämä avasi KK:n pelaamista, niin avasi myös meidän pelaamista. Että 2 ekaa peliä on ollut tosi hermostunutta ja tänään rupesi näkyä niitä elementtejä, mitä meillä oli harjoituskaudella. Ja mä uskon, että tästä on ihan hyvä jatkaa. Että toki vastustajan maalit, niin kyllähän siinä meidän virheitä tuli tai edellisiä tilanteita meidän virheet. Että se tietenkin harmittaa, että tuollaiset pienet virheet pois, niin saadaan ehjempi 60 minuuttia. Miten siinä ensimmäisen erän lopussa oli tämä episodi, mistä tuli sitten tämä toimihenkilön pelirangaistus, niin mitä sä näit, että mitä siinä tilanteessa tapahtui? No ei siinä oikeastaan aika koominenkin tilanne, että joku oli pistänyt flappitaulun väärään paikkaan, mihin herra Tuomainen potkasi ja sitten se lenti siitä, mutta aiheellinen jäähy ja tietyllä tapaa tuommoisia ei saisi tulla, että on se vahinko tai ei. Mutta ei se nyt siihen ratkennut täältä. Sitten on tuolla media-edustajilla kysymyksiä. Pakollinen Matt Nickerson kysymys. Kehuin tosi hyvä äsken, että nekin Nickerson on loppuvaiheessa. Vastapainolla 8 minuuttia jäähyä. Niin kuin mä sanoin, niin otti yhden hyvän jäähyn tänään, eli sen viimeisen tilanteen pelasi kovaa siinä maalilla. Se taisi tulla tilanteen jälkeen, että sekin jäähy olisi voinut jäädä ottamatta, mutta niin kuin hänen kohdalla täytyy sanoa, että on tietyllä tavalla niin kuin maineensa vankin 2 vuotta hei pelaamatta. Kaveri on kuitenkin nuori, haluaa mennä eteenpäin uralla ja tekee kovasti hommia siellä, että kyllä mä niin kuin täysin luottavainen siihen, että hän pystyy kovaan puhtaaseen pelaamiseen, mitä häneltä odotetaankin, ja ne on jäähyt jää poissa. Ja turha meidän tässä niin kuin jossitella tuomarit jotenkin niin kuin
häntä erityisemmin jahtaisi. Jäyhyt oli selkeitä, niistä piti jäyhyt antaakin, mutta paranemaan päin jo hänen pelaamisensa. Tänään 2 syöttöpistettä, et aika isossa roolissa myös hyökkäyssuuntaan. Lisää kysymyksiä. Jos ei, niin päästetään päävalmentajalle. Kiitos.